Ei, mijn gaat. Dus kunt u het aan doen. Daar ben ik hier voor. Mä en tunnista. Eikö se ole Belgia? Olisiko toi? Voi olla, joo. Sitten ei näe oikeastaan kuin mastot. Ja sitten kun siinä on niin paljon niitä, että kaikkia myy... Hei, tää on se, missä on se tätä. Sanotaanko tätä nyt, että parta, tietenkin parta on miehitetty tai joku tämmöinen, kun ne seisoo tossa noin. Eikö ne saa heiluttaa? Se oli kyllä aika Niin. Ajattelin, että mä olin aika sotilaallista. Provianti, niillä oli aika sotilaallisen näköistä meininkiä, niillä oli näitä sotavehkeet päällä ja romanilla. Tai semmoinen uniformu kaikille. Mm. Joo, mä vaan kiinnitin joskus huomioon, kun Flores sanoo aina moi. Onko se semmonen materiaali, että se pitää vettä? Nostettiin kanssa joskus. No oliko varmaan teko? Niillä on moottorin kanssa ongelmia, koska ne laskee ankkurin kuule tähän. Joo, joo. Ja miten tota... Se on aika hankalas kohtaa. On, koska mä ajattelin, koska siis nyt on monta tuntia vielä aikaa, mutta tota, kun tulee kato Ruotsista, tulee Ruotsin laivat, niin menee kyllä tästä ihan. Joo, että, niin tota, menee. No, ne täytyy niitä... Joo. Joo, niin on. Eikö itse kartaani? Kartaani aina. Onko tässä nyt ne joku, ihan kaikki okei? Okay. Tanevan, ei se on aina sitten. Jos
se joku vaihe loppuu, ei ole vetoa. Tykkää harrastaa jotain. Raimo on aina jotenkin niin huolissaan, kun lähdetään jotenkin sille omin päin. Ihan vaan sitä varten, että hän palautti mulle 10 ruplaa. Ne oli ihan ihmeessä. Niin, Ruotsin laiva meni ohitte. Laivassa oli paljon. Mä muuten unohdin kysyä Mimmulta. Onko sun työkaveri kävi juuri kupanapsiin? Thank you.
Meillä on kai joku sellainen Tallinna-risteily, mikä ei ole.
ihan sama kuin Venäjällä johon kauppakeskukseen syömään. No, maala. Joo, siis musiikki on. Joo. Tässä on sulle muista. Oliko semmoista yksi Jussi? Eikö nämä nyt ole niin kuin, käytännössä kaikki jotenkin koulutus?
No, se meni äsken. Olisiko se ollut sitten viimeinen iso? Tänään on saanut hienoja kuvia. Joo. Kalpeneeko Ukko-Pekka tällä? Siellä yhdet korkeat on tulossa tänne päin. Varmaan 4 muun kokoista. No, sinistä. Eikö vaan? Varmaan vielä. 4. Sitten on niin kuin miehistö, kun se. Sitten on niin kuin miehistö, kun se.
Ja mikähän se mahtaa olla sinikeltainen nimi? Kranssi. Joo. Sitten oli ihan onko havainto? Lauantaina 20. Nyt häntä käytetään asiantuntijana. Niin. Tämä on niitä hämäriä asioita. Katoin, se heitä oikein minkäännäköistä maininkiin. Niin, tai sitten nuo linjat on niin sulava. Sielläkin on ihmisiä paljon. Kato. Mitenköhän ne tervehtii? Kahdella tykinlaukauksella vai jotain muuta? Niin, kato nyt kun ne tulee saman. Aina kaikki tuo kannalta. Voi tulla kieliongelmia. Joo, kaikki ne on tullut. Kato, vilkuttaa kaikki. Mä selämä. Sukran alhamdulillah. Mässäläävä! Niin, siinä on jo. Sitten liettuja vaiheeksi. Se lukee takana se ja siellä. Lippu perässä. Katsotaanko se tulee? Joo, kyllä se on.
Yeah.